Ja terve vaan kaikille taas olla Dishonoredin parissa. Ja lähdetään tekemään ensimmäistä oikeaa tehtävää niin sanotusti. Mutta meillä oli ensin tuo rune, mikä piti hakkea. Hei, näe nyt. Niin se on tuolla. Jossain. Mennään katsomaan. Missä se on? Tuonne luultavasti kyllä päässään myöhemmin. Tässä pääsis nyt. Tää range on kyllä aivan helvetin pieni. Se tulee aluksi. Onko se niinku tuolla sisällä sitten? Ei vitu, tuossa. Joink. Joo, ensimmäinen ja niitä tarvitaan aika paljon. Noin. Sitten mennään tonne tuo juttu sille, mutta ensin mistäs me nähdään. 12 kolikkoa. Sillä nyt ei juhlita vielä. Joo, mitäs me sopii? No, niitä kahauttaa sitten kun tulee niitä runeja. Niitä ei vielä oo niin paljon. Saiko mä tuon crosshairin vaihdettua tähän jotenkin? Laitetaan tuohon simppelille, se on nimittäin kaikista helpoin näin meikäläiselle, eikä siinä oo semmoista helvetin hököstä. Well, let's get down to it. First off, I know that assassination is dark business, but sometimes good men have to do bad things to make the world right. Our purpose is clear. We want to restore Her Majesty's line by finding and putting Emily Kaldwin on the throne. To those ends, we'll hide, act in shadow, take them apart, piece by piece. Tonight, High Overseer Campbell dies by your hand. It won't be easy. He's protected by his overseers, an army of religious zealots. But if anyone can do it, you can. Your exploits are legendary. Campbell carries a private journal. Once you've eliminated him, get the journal, because we think it contains Emily's location. Recovering her is obviously critical, assuming she's alive. That's the gist of it. Remember our cause and strike true. We're counting on you. Another thing. Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. Corvo. Hello. I'm Callista. I work here for Admiral Havelock. I'm sorry to intrude on your business, but this is important. I suspect you're going to kill the High Overseer. That wretched man. There's really no reason for you to listen to me. But my uncle, Jeff Kernow, still serves as captain in the City Watch. But he's a good man, and my only family. The chatter in servant circles is that Campbell just took delivery of an exotic poison. And I think I know why. My uncle's not corruptible like the rest of them. Campbell is going to poison my uncle. Do you think you could protect him? You used to do that, right? Before you had your current profession. Before you became an assassin. No siis... Hänhän me varsinaisesti vielä oo mitään tehnyt, mutta... Okei. Jospa nyt saatais potustua käyntiin tää. Just wondering, sir, if you thought ready to go? Just give the signal. Juu, lähetään.
Saatan tehdä aika huitsemalla tää, mutta jos tulee jotain runeja silleen lähelle, niin... Oi voi... Kyllä minä nappaan sitten mukaan ja käyn ehtimässä, mutta kaikkia noita kassakaappeja sun muita, niin niitä en käy kaikkia koluamaan, että... It'll be a rough trip. Used to be to go straight up Clavering Boulevard, but now it's not so easy. Half the city's dead of the plague. The other half's fighting over what's left. City Watch still holds the bigger streets, and they've set up those wall of light checkpoints. A man walks through one of those, and he ends up burned to a crisp. Everything not controlled by the City Watch is gang territory. Then there are the real odd birds living on the fringes, like that Granny Rags. They say she's nuts. Don't know which is worse. Just take your pick. Let's go. It's nearly midnight. But easy, damn it. Keep him in the boat. Canal's got enough shit in it as it is. What is it? I think that last one was moving. What? Yeah, the little one. Not possible. I inspected them myself. Keep working. Korva nyt Well, he ain't vittu moving no vauhtia. more. Kyllä niin. Ja One, sinne taas. 2, 3. Good. Keep them coming. Oletpa sinä häiritsevä siellä ylhäällä. Sivuppailla. Mutta miten ylös se tulee? Quicksave, kyllä. Tää peli on älyttömän hyvä quicksaveilläkin, 1, 2, koska se on 3. mahdollista. Heave! Attention, Dunwall citizens. The following businesses have been closed and impounded by the state due to contamination. Disgusting. Barrow's Barbershop and Surgery, the Duke and Dancer Ale House, Merritt's Printing Firm, Pennyworth's Tack and Saddle Emporium, and the Smoke Street Dice Hall. Vetukatkin pesästä. Tuolla muuten oli jotain. Pitäisikö se katsoa? Ainakin jossain vaiheessa. Jommassa kummassa näistä peleistä. Attention, Dunwall citizens. This is a special announcement from our Honorable Lord Regent. This is the Lord Regent speaking. It is with regret that I announce that my term as Lord Regent has been extended through the month of harvest and potentially beyond. In addition, in this continuing crisis, the overseers of the Abbey of the Everyman remain in service to the state and are empowered to enforce order whenever and wherever necessary. We owe our thanks to High Overseer Campbell for the generous loan of their services. Mites tää tehtäis? Ammut sua. How did it pass me by? Huomas sen. All the others, down with the sickness. Attention, Dunwall citizens. Please clear the area when a motorized carriage or stilt walker approaches on state business. Be advised that such vehicles will not slow or stop to avoid citizens obstructing the way. Zoomia tuota ampumaan niin sanotusti noin kauas. Slippery. Check everywhere. I told her to keep the children inside. I told her. 3 äijää. Tarviiko mä tappaa niistä yhtä? 7. Haloo? 7. Haloo? Ei. Tämä on kinkkinen.
Sieltä varmasti löytyisi aika paljon rahaa vielä. Tarvittaako? Let me out. I'm fine. That's not what we heard. It was just a cold. Are you sure? Because you know we have to check you over. And there's an Yo. inspection fee. Vitsi, tuo menee tonne Granny Red. Yeah, and the inspection fee. We can't help it. Just the way we Mä näen do sinne things väliin. on Bond Välttämättä haluais mennä. Se nyt ilmeisesti jää sinne. 1, 2. Mitähän tämä tehtiin? You got a prowler on. Pääsisikö täältä ylhäältä ilman? How old did you say your sister was? Please, not now. Huh? Ollaan itse asiassa siltikin täällä, ei mennä tonne nyt. Sekoilee. Saiko ton paskaksi? Perus. Tarvisko? Nobody's making rounds over here? Ei vittu mikä blöreä. Mitäpä quicksavista tuosta. Joo, sori, tuo oli täysin mun vika tuo. All these rats crawling all over everything. 1, 2, 3, heave! Attention Dunwall citizens. This is a special announcement from our Honorable Lord Regent. This is the Lord Regent speaking. It is with regret that I announce that my term as Lord Regent has been extended through the month of harvest and potentially beyond. Hei, älä perkele kun säikäin. Joo, pathway. In addition, in this continuing crisis, Tässä on moneen muista. the overseers of the Abbey of the Everyman remain in service to the state and are empowered to enforce order whenever and wherever necessary. We owe our thanks to High Overseer Campbell for the generous loan of their services. Second wall of light. Senhän minä teen, tosin heitän quicksavin kun päästään tähän ylös. I've been watching how they operate. They're disciplined. Quicksave. City Watch owns these streets. Kyllä. That's not gonna change. Incendiary. Jos ampuu tuohon, niin osuuko se niitä tuohon valotaloon? Ei, se ei vaan tee mitään. Load game, quicksave. Yes. Oliko se quicksavilla, missä ei mene hyvin? City Watch owns these streets. That's not gonna change. Se vaan suuttu tuosta tönästään. Me kehtä näitä sitten enää tuohon asuttua samaan näin. Vittu se on kiukkuinen. Me haluaisin nuo äijät niinku poistua. Fucking longer do I have to like fucking?
Älä vaan tönää se tapaus. Se oli itse asiassa aika. Sitten ylisille, kun tuo äijä huomaa tuohon hommiin. Ei hemmetti mennyt kyllä jakelen näitä nuolia ihan miten sanottu tänne. You got a prowler on the loose. Halo? Mikäs nappula se täytti muuten tuolla? Joo, anteeksi tästä ei tuu mitään tästä pelaamisesta, kun ei oikein vielä taida tätä. Iskaa. Tätä kautta me ei muuten yleensäkin mene tänne. Enkä se sais mennä kanssa. Meillä olisi kivennyt tähän päälle. Ja... Ei. Vaan tähän päälle. Sitten missä se on? Niin just. Siellä on vihollinen. Nyt menin kyllä vähän väärää reittiä pitkin. Heitetään quick save silti tähän. Ah. So, pääsisikö pistää lampun päälle? Look out. You got someone skulking around. So. Aha, sinne meni äijä. You got a prowler on the Joo, löydettiin tämmönen siisti rottia. Mistä jos nuo nyt täältä ilmestyy? Eikä 3 äijää saa hoidettua muutamaa rottua. I'll find you, you hagfish. Hyvä. Aivan. Ei haittaa. Meillä on pari runeja, me voidaan käyttää ne tämän toiseen leveliin. Mitä? Ei sitten käy. Se olikin 3. Pääskö tästä sitten vaan niinku juoksemaan? Sitten on vielä 90 tonne. Juoksee. Pirun kovasti. Joo, jatketaan matkaa eteenpäin. Montas äijää täällä on? Täällä ei ole kuin yksi äijä.
What a sight you are in that mask. Oh, I know who you are and what you're here to do. And I can help. Unlock me and I'll buy you a drink in a couple of days. By the Void, I'll buy you 100 drinks. I have poor circulation and I seem to have forgotten my mittens, so I'd appreciate Feels good to stand up straight. Thank you, Corvo. What you're here to do tonight is of the highest importance. We've got to find Emily, so kill Campbell and make it quick. Once it's done, search his body for the journal, his notorious black book, and get out of there. Campbell is meeting with a guard named Kernow, and word from my informant is that Campbell is going to poison him. Maybe you can use that to your advantage. All right, I won't be of any help here, so I'll make my own way back to the Hound Pits pub. If I see Samuel the boatman, I'll tell him to pick you up in the backyard, behind the office of the High Overseer. May all the spirits guide you, and may our enemy's head hit the floor without you taking a scratch.